Pup, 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 Kiinteistömaailma. Ja kuvataan, hiljaisuus, kamera, käy. Poikki. Ja laita siihen poikki. No, eihän ja kuvataan, käy, poikki. No niin, tää on älä nyt anna se, ei, poikki. Kamerat, käy. Poikki uudestaan ja kuvataan. Ei, poikki. Käy. Laita nyt puput. Käy. No kattakaa Poikki. Nyt käy. Ja uudestaan. Nonni. Eikö vois kokeilla kahta tyttökannia? Onni on tyttöjä. Mennään louna.